Hyvät ystävät, tervetuloa Käyrään kurkkuun. Tänään otetaan selkoa EU:n taloudesta. Studiossa kanssani Heikki Patomäki, professori, joka tuntee talouspolitiikan niin tässä kuin rinnakkaisissakin universumeissa. Hanna Sarkkinen, Oulun tähtikaartia, puolueen pilareita ja maisterisnainen. Sekä Petri Pekkola, lääkäri Kotkasta, mies, joka herkeämättä puolustaa niin terveiden kuin sairaidenkin oikeuksia. Tervetuloa kaikille. Kiitos. Kiitos. Kova, että olette täällä. Pääsette suoraan asiaan. Ensimmäisenä saatte vastaanne kuva-arvoituksia ja teidän tehtävä on kertoa, mitä on juuri tapahtunut. Tässä tulee ensimmäinen kuva. Okei, no jos minä aloitan niin Katainen on toki herännyt painajaisuneen, pahaan painajaisuneen. Hän on jostakin mielikuvituksen syövereistä noussut visio hänen uniinsa. Semmoinen visio, että kristillisdemokraatit on jättäneet hallituksen Fennovoiman takia ja vihreät on samanaikaisesti jättäneet hallituksen Suvivirren takia. Mitäs Hanna näkee tässä kuvassa? Kyllä mun mielestä tämä on ihan selkeä juttu, että tuo Jyrki Poi on nähnyt ennen uneen vasemmiston tulevasta vaalivoitosta näissä EU-vaaleissa. Että siitähän tässä on ihan selvästi kyse. Hyvä. Entäs Heikki? Ennen uni tuli munkin mieleen, mutta ennen uni siitä, että mitä oikeasti tulee tapahtumaan kaikkien leikkausten ja säästöjen seurauksena. Että Katainen näki unessa, mitä Suomelle tapahtuu 3 vuoden kuluttua. Ihan samaa mieltä, joo kyllä, että ei odota 3 vuotta, vaan lähdetään nyt tässä heti tekemään se vallankumous sen niin kuin pienen ihmisen asioiden ajamiseksi suurpääomaa vastaan, niin kyllä se siitä työtä pitää tehdä, mutta me ollaan niin kuin vaalivoiton kynnyksellä tässä. Muuten hyvä selitys, mutta ei kyllä selitä, että hikipisaroita kunta näkevän Kataisen otsalla. Hyvä pointti tuosta, lisäpiste Heikille. Ai ai. Siirrytään seuraavaan kuvaan. Mitäs tässä näette? Oho, tämä on meidän vaalivalue ja sitten jatkoilta vissiin. Kuka ei hikoile, ettei kuitenkaan hirveän myöhään mennyt. Niin. Kaikki onnellisena saman peiton alla sen jälkeen, kun uusi avioliittolaki on tullut voimaan. Se oliko tämä 3 keskinen avioliitto? Eikö ajattelin, kyllä me tosiaan saatiin 3 paikkaa ja tässähän ne 3 paikkaa kyllä. Tietysti näkyy kyllä. Sitten ihan saman peiton alla. Joo, ei nyt sentään tarvitse avioliittoa. Jos kaikki on päässyt läpi, niin kaikki ansaitsee myöskin tästä 1 pisteen plakkariinsa. Siirrytään seuraavaan osioon. Sitä varten voitte ottaa sieltä pöytien alta esiin lehmän kellot. Saatatte niitä vielä tarvita. Nyt mennään talousliturgian maailmaan. Teidän tehtävä on kertoa, että mistä tämä teksti on peräisin ja mistä siinä on kysymys. Oppi on epärealistinen tulkinta yhteiskunnasta. Epärealismi on myös sisäänrakennettu teorioiden metodologisiin olettamuksiin. Siksi vastaavan ideologian soveltamien käytäntöön tuottaa tarkoitamattomia huonoja vaikutuksia kerta toisensa jälkeen. No. Nyt on kyllä pakko sanoa, että tämä on joku Heikin oma teksti, koska mä en ymmärrä tästä nyt kyllä yhtään mitään, että eikö ookin? En miekään. Joo, tämä kertoo taloustieteen metodologiasta ja nimenomaan uusklassien taloustieteen, joka on pitkälti vallitsevan poliittisen talouden ja talouspolitiikan pohjana, että se on kertoo, se olennainen juttu siinä on se, että teoria on rakennettu sellaisille ajatuksille ja olettamuksille, jotka on ihan kuvitteellisia. Niillä ei voi olla mitään tekemistä tämän maailman kanssa. Ja jos me sovelletaan kuvitteellisiin olettamuksiin perustuvaa teoriaa, niin seuraukset useinkaan ei ole kauhean hyviä. Pahin virhe on kuitenkin ihmiskuva. Eli ajatellaan, että ihminen on ainoastaan taloudellinen olento, homo economicus, joka maksimoi oman aineellisen hyvänsä. Ja tämä on ainoa ihmisen toimintaa ohjaava päämäärä. Ja varmaan jokainen omasta elämästä ymmärtää, että se ei ole totta. Näkeekö Petri jotain muita ongelmia? Näin jo, siis teoria aina teoria ja käytäntö taas on se, mikä koskettaa niin kuin sitä ihmistä. Että nyt mennään niin kuin korkealta ja kovaa ylitte. Pitäisi erotella teoria ja käytäntö. Mutta miten Heikki, sä oot akateemikko, elät siellä akateemisessa maailmassa. Joka ei ole parempi eikä huonompi kuin tämä meidän tavallisten kansalaisten maailma. Mitä tarkoita sitä? Miten sä suhtaut siihen, jos tosielämä ei mene niiden ajatusten ja oppien muuta mukaan, mihin sä uskot? Mä muutan niitä uskomuksia.
se on minusta tieteellisen päättelyn ja käytännöllisen politiikan kaikkein järkevin pohja, että jos joku asia ei mene niin kuin on ajateltu, niin sitten me muutetaan niitä uskomuksia, opitaan jotain. Ongelma tämän hetken talouspolitiikassa on se, että ne on vähän niin kuin torakoita, että vaikka niitä kuinka yrittää putkia talosta pois, niin tulee aina ne samat ajatukset takaisin. Ja tämä on se ongelma, että ihmiset ei opi, että rationaalisessa yhteiskunnassa opitaan virheistä. Niin, tai oikeastaan niin kuin zombeja, että vaikka kuinka ammut niitä, niin ne aina nousee ylös ja jatkaa vaellusta. Toi on vaarallinen teoria, että siis, että niin kuin ajopuuteoria, että kaikki vaan tapahtuu, me tehtiin mitä tahansa. Ei se nyt näin pidä antaa olla sen asian, vaan niin kuin aikaisemmin jo sanoin, että tehdään vallankumous ja hoidetaan nämä asiat kuntoon. Mutta entä Heikki, nationalismi on kovaa huutoa Euroopassa tänä päivänä. Mitä jos näissä demokraattisissa elimissä kansa päättäisikin, että hajotetaanko Euroopan unionia ja käperrytään nationalistisesti rajojen sisälle? Mitä sä siitä ajattelisit? Niin, no se olisi maailmanhistorian takapakkia siinä mielessä, että se ei millään tavalla auta vastaamaan niin kuin tähän globalisaation tuomiin ongelmiin, että sehän on tavallaan niin kuin, mitä mä sanoisin, uusliberaalien märkä uni. Että onko sä Leninin linjoilla, että vallankumous kaikissa maissa? Leninin mainitsemisessa heti yksi lisäpiste Hannolle. en ole kyllä koskaan kokenut olevani Leninin linjoilla, pikemminkin mä puhun globaalista sosiaalidemokratiasta. Mennään eteenpäin, otetaan seuraava tekstinäyte, eli mistä tämä on peräisin ja mitä tämä tarkoittaa. Suorien ulkomaisten investointien tulkintaan tarkoittavan kaikkea, mikä liittyy investointisopimuksiin, joita EU:n jäsenmaat ovat tähän mennessä solmineet reilusti yli 1000 kolmansien osapuolten kanssa. Kuulostaa omituisen tutulta. Se on tosiaan, taitaa olla sun kirjas taas tuo asia, onko näin. Kymmenkunta kirjaa tai toimittanut tai itse tehnyt, niin tämä oli tulevaisuuden politiikkakirjasta ja sivulta 115, oliko näin? Okei. Okay. Tästä lukuharrastuksesta palkitsee kyllä Petrin pisteen, jos on noin huolellisesti lukenut Heikin teokset. Kyllä. Eli tietysti tässä puhutaan näistä EU- ja USA-neuvottelusta, tästä vapaakauppasopimusaikeesta. Sitä neuvotellaan parhaillaan ja aikataulu on aika kireät ennen kuin USA on presidentinvaalit, niin halutaan se asia saada eteenpäin. Ja elinkeinoelämä toki tätä haluaa. Se helpottaisi niin kuin rahan liikkumista suuryritysten toimintaa, mutta mitä se sitten vaikuttaa taas tähän loppukäyttäjään, pienen ihmiseen, toinen juttu. Niin valitettavasti näissä neuvottelussa ei niinkään taida olla kyse vapaan kaupan edistämisestä, että kauppahan on hyvin vapaata ja EU ja Yhdysvaltojen välillä, vaan kyllä minusta vaikuttaa siltä, että enemmänkin on kyse siitä, että halutaan avata Euroopan maiden julkisia sektoreita suuryritysten temmelyskentäksi ja toisaalta sitten halutaan hankaloittaa demokraattista sääntelyä, mitä valtiot harrastaa, eli kansalaisten ja ympäristösuojaamista suuryritysten toiminnalta. Eli suuri ongelma näissä neuvotteluissa on tämä investointisuoja, eli tämä TTIP, mikä näihin sisältyy. Niin, tässä on hirveän läheinen ideologinen kytkentä. Ja mikä siinä on Suomen asema enää sitten olisi semmoisessa kuviossa, pienen Suomen. Niin. Suomessa, jos ajatellaan konkreettisesti, että mitä tämä voisi tarkoittaa, niin esimerkiksi se, että Suomen valtio voitaisiin haastaa oikeuteen siitä, että se on estänyt jonkun kaivoksen tulon esimerkiksi Suomen maaperälle, kun on katsottu, että se likaisi liikaa ympäristöä sillä toiminnallaan ja se on estetty, niin sitten voitaisiin tähän välimiesoikeuteen Suomen valtio haastaa. Eli käytännössä tällä tehtäisiin niin kuin politiikka mahdolliseksi, demokraattinen sääntely tehtäisiin mahdottomaksi tällä sopimuksella. Eli mahdottomaksi, mutta paljon ainakin vaikeammaksi. Sitä. Kyllä, että sitten tavallaan demokratiasta tulee kaupan este. Ja se on minusta kyllä aika ongelmallinen tapa ajatella asioita. Siirrytään viimeiseen tekstinäytteeseen. Sen luen minä ja se kuuluu näin. Ihanteena on poliittinen hakkeri, joka kykenee saavuttamaan tavoitteitansa vallitsevien järjestelmien rajoituksista huolimatta niitä samalla muuttaen. No jo tämä on perkele. Tämä on taas näitä Heikin juttuja. Onko teillä niin kuin joku juttu tässä, että onko sä niin kuin joku Heikin kauan kadotettu poika, rakastaja, kampanjapäällikkö? Meillä on kolme tässä on kuitenkin ihan rivissä. Että mä yritin etsiä kovaa faktaa talouskriisistä ja sen ratkaisumetodeista. Yllättäen tuli paljon Patomäen tekstejä vastaan. Kuule, mä voin sulle kertoa semmoisen sivun kuin www.hannasarkkinen.fi, mistä voit käydä lukemaan kuule asiaa kanssa. Kirjoitan sen ylös tänne.
Mutta poliittinen hakkerismi on silti ihan hyvä idea, vai mitä? On, on. Kyllä, kyllä. On siis tilanteen ottaminen haltuun, kyllä, kyllä. Maailmanhistoria ei sunkaan loppunut, se on vasta alkamassa. Nyt mä siterasin taas sitten. Niin... Saat siitä pisteen. Tästä Heikin lainauksesta päästään oikeastaan siihen, tai siitä, minkä luit, että vaikka on kriittinen Euroopan unionia kohtaan ja sen kehitystä kohtaan ja sitä, että minkälainen se on ollut ja minkälaista politiikkaa Euroopan unionin puitteissa on tehty, niin se ei tarkoita sitä, että pitäisi heittää hanskat tiskiin ja pitäisi olla, että en mene äänestämään, en yritä vaikuttaa, vaan minun mielestä pitää kuitenkin mennä ja yrittää muuttaa sitä suuntaa ja muuttaa sitä harjoitettua politiikkaa. Ja tämä on mun mielestä tärkeä viesti myös, kun puhutaan Euroopan politiikasta ja näistä tulevista vaaleista. Tästä niin aloitin, vallankumous. Vallankumouksen mainitsemista lisäpiste. Minkälaista talouspolitiikkaa vasemmiston pitäisi sitten EU:ssa ajaa? Vallankumouksellista. Tästähän saa lisäpiste. Tälle miehelle ei enää pisteitä. Ei saa, jos se toistetaan 30 sekunnin sisällä edellisestä maininnasta. Okay. Tämä lukee säännöissä. Voitte tutustua niihin sitten jälkikäteen. Mutta se, mistä aluksi puhuttiin, tämä elvyttävä talouspolitiikka, että lähettäisiin pois tästä budjettikuria korostavasta talouspolitiikasta, joka on niin kuin meillä on todistusaineisto, että se on johtanut kuristumisen kehään ja se on johtanut velkojen vaihdelleen kasvuun ja ihmisten työttömyyttä. Pitäisi panostaa ensisijaisesti työllisyyteen ja ihmisten hyvinvointiin ja kokonaiskysyntää sitä kautta siihen positiivisen kehään. Juuri näin. Työ, toimeentulo, perustulo. Ihan nämä ne on meidän asioita ollut aina. Saat, Hanna, tästä yhden pisteen ja Heikki saa 2, koska taloudellinen hakkerointi oli sen verran luova Heikki, konsepti. Heikki 2 pistettä. Eihän kyllä näin on. Nyt rupeaa jo. Se on varmasti sen niin poika. Eikö olekin? On missä jotain samaa näköä? Joo, ei tämä käy tällä tavalla. Ei käy. Me kävellään ulos täältä kohta. Pysykää paikallanne. Mitä jos saatte yhden lisäkysymyksen, vaan te 2? Heikki ei saa tällä kertaa vastata. Pitäisikö Heikki suu teipata vaikka kiinni? Onko teillä teippiä siellä missään? Se riittää, jos Heikki kääntyy selin tuossa noin. Niin. Niin. Noin, hyvä Ossin. Okei, bonuskierros vaan Hannalle ja Petrille. Tämä on samaa sarjaa kuin ensimmäiset kuvan selitykset, eli teidän tehtävänne on kertoa, mitä tässä on tapahtunut. Pysy nyt siellä. Jälleen on nähty pahoja unia ja siihen herätään sitten semmoiseen vaiheeseen, kun ollaan tässä REM-unen vaiheessa, muistetaan mitä on nähty ja tässä tilanteessa Heikille on valjennut, että eurovaluutta on devalvoitu 15%. Ei, kyllä mä luulen, että tässä Heikki on julkaissut uuden kirjan, joka on linnunradan politiikka. Että Heikki on vielä laajentanut tästä globaaliperspektiivistä tuonne niin kuin ihan sfääreihin. Ja sitten siinä on kuitenkin käynyt silleen, että tämä tavallinen kansa ei ole ihan pysynyt mukana ja se on täysin flopannut. Tämä oli mainio vastaus. Saat siitä 3 pistettä ja Petri saa myöskin äskeisestä 2 pistettä. Joo, hienoa. Kiitoksia teille vierailusta ja tsemppiä vaaleihin. Kiitos. Kiitos. Ei ollut liian ilkeä. Ei. Mennäisin sanoa, että Heikki on herännyt väärällä planeetalla. Anteeksi, otin selfien Instagramiin. Mistä täällä oikein puhutaan? TTIP-sopimuksen nyanssit on osattava kristallinkirkkaasti ja yhteinen halu kohti päätöksenteon ydintä on oltava vahva. Täytyy etsiytyä lopputulemaan, jossa ristiriidassa olevat tahtotilat kytkeytyvät globaaliin kokonaisuuteen ja tyydyttävät kansalaisten vakavaa tarvetta aitoon tietoilla, rauhaan ja solidaarisuuteen. Vai on toveri Patomäki sosiaalidemokraatti? Helvetti sentään. Vahdin, että toverituomioistuin ottaa pisteen häneltä pois tai minä poistun paikalta.